numerolla 114 Saksan paimenkoira Elvis, ohjaajana Elina Koponen, Rauman käyttö ja seurakoira Värrystä, valmistautuu 115 Kiista ja 116 Riko. En, kun siis mä yritin vetää sen, sit mä kesken kaiken tajusin, että eihän se näin pitkäksi. Se pitäisi työntää taakse. Mä lähdin työntään taakse sitä. Mäkin työnsin sen taakse, koska mä en tiedä mitä mä ajattelin. Siis pakko varmaan kääntää sunkin. Toi ainakin loikkaa sillä, moni on niin myöhässä, että vetänyt. On se näin. Hänellä on paskainen loppu, se näin pikkuinen taakse. Mutta niin tuntuu, että sieltä on kiinteä. Mulla ei ollut mihinkään kiire missään. Mulla tuli pään sisään se kiinni. Se samalta rakettiin vastaan nakkikippua tai kun saakin koira vastaan. Nyt ei varmisteltu, että näin on Elvis maalissa. Seuraavaksi lähtee